Joo, tää video sisältää spoilereita, niin kuin aina kaikki Ninjago-videot. Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me taas puhutaan Ninjagosta, mutta Dragon Risingista verrattuna siihen ensimmäisen kauteen. Juu. Mä just katoin sen ensimmäisen kauden uudelleen. Ja niin, se oli ihan hyvä. Mut siinä on se ongelma, että ne ninjat oli vähän tylsiä verrattuna niihin nykyisiin. Niillä ei ollut mitään niitä voimia. Ja mä oon muuten tässä videossa vähän kipeä, mä oon kotona yksin, että mä voin vähän köhiä ja tehdä tollaista ärsyttävää ääntä. Mutta oletan, että se ei haittaa. Joo, mutta niin. Eli ne ninjat. Esimerkiksi niillä on niinku mitään hyviä voimia siinä niinku ensimmäisessä kaudessa. Vaikka niillä on, sit siinä Dragon Risingissa niillä on kaikki nousevat lohikärmet ja ne. Ja sit, mutta mä löysin myös huono puolen, joka on toteutunut tuossa Dragon Risingissa. Tai siis se ei ole toteutunut siinä. Eli kultaiset aseet. Ne varmaan katosi jossain vaiheessa, mutta mun mielestä on outo, että niitä ei ole mainittu koko Dragon Risingin niissä uusissa jaksoissa. Tai en mä tiedä, mä en oo vaan varmaan huomannut. Mutta niin. Sitten mennään pahiksiin. Eli siinä Russ on pahis. Sitten se on ne kielletty viisikon jäsenet. Ja sitten ensimmäisessä kaudessa on vanha kunnon käärmeiset. Eli käärmeet. Ja siinä ekassa kaudessa se on vähän tylsää, mitä ne käärmeet tekee kaikkea, kun ne vaan niinku yrittää saada niitä kynsitäriä, mutta siinä Dragon Risingissa, anteeksi toi vähän aivopieroja, niin ne yrittää voittaa sen turnauksen, ja mun mielestä se elementaaliturnaus on hyvä idea, niinku kausi 4, mutta se on Dragon Risingissa ehkä vähän parempi omasta mielestä. Tää video taisi olla tässä ja se olisi ensi kertaa, moro!